Tuntematon mieshenkilö pudonnut veneestä kovasta nopeudesta. Mä näin ylhäältä sen tilanteen, kun me yritettiin pelastaa. Tunnistatko? En tunnista. Tarude. Musta on hehkulampu kanta. Ei saa nauraa. Onks toi jalka? Tossa näkyy vähän varpaitakin. Ne kyseli paastosta ja et pystyks me työskentelee miesten kanssa. Teiks toi aika syrjivää? Mä esittelin sulle mun lapseni ja sä häivyt saman tien kuvioista. Ihmiset muuttuu. Musta tuntuu, että sä et ole vielä Juhanin kuoleman jälkeen oikein miettinyt asioita. Elämänkerrat menee nyt kuumille kiville. Sun tarina kiinnostaa varmasti lukijoita. Kannattaa hakea inspiraatiota isäsi jäämistöstä. Sä teet niin kuin mä määrään. Vai oot sä niin helvetin tyhmä, että sä et ymmärrä, mitä sulle sanotaan? Jari Valkjärvi saa täällä kyykyttä hoitajia ihan oman mielensä mukaan ja se on ylilääkärin virallinen linja. Nyt sun kannattaa pikkusen miettiä, millä sävyllä puhut. Ihan joka jutusta ei kannata tehdä numeroa. Me voidaan enää luottaa suhun. Me? Minä ja Aad ja Emilia. Tästä eteenpäin saat sit omillas. Toivottavasti ei mene likaseksi. Se on mennyt jo. Mä kaan täällä ilman pernaa ja mulla on joku hermovaurioittuna saman aikaan, kun mun frendit pelastaa tuolla ihmisiä työkseen. Uskoo. Mä en jaksa uskoa, että mä oon tässä saatanan tuolissa! Ihmisiä makas verilammikoissa ja ambulanssit ja poliisit saartoi sen koko alueen. Kuinka monta loukkaantunutta? Odottelen lisätietoja. Exitus 21.40. Oliko kyseessä terrori-isku? Mun käsi jäi lapsen jalka. Meidän täällä on hyvä muistaa, että pahinkin murhamies ja juoppo on joskus ollut viaton lapsi. Sen äiti. Ja mä en huomannut mitään. Jos mä vaan voisin olla varma, että sillä on kaikki hyvin. Pelkäätkö mitä muuta ajattelee?